Motorab on moottorinohjautuaine, joka vähentää moottorin sisäistä kitkaa. Tuote sopii erinomaisesti kaikille moottorityypeille, sekä bensiini- että dieselmoottoreille. Ja mikä erinomaisinta, se ei vaadi mitään erityisiä öljynvaihtoja. Joo, kyllä se on ainakin tarkoitus nyt, että on nyt laitettu autoihin, niin kyllä tarkoitus on aivan jatkaa sitä samaa linjaa, että käytetään, tiedetään, että sitä motorappia on siellä koneessa. Kumminkin on osoittautunut niin hyväksi aineeksi, että ei itse enää palata entiseen. Motorapin käyttöominaisuus on sikäli hyvä, että sitä voidaan missä vaiheessa vaan panna moottoriin, joko vanhojen öljyjen tai uusien öljyjen joukkoon, koska se levittyy metallipinnoille ja se ei tule öljyjen mukana pois. Ja sen kestoikä on 25 000 kilometriä sillä moottorissa ja sen jälkeen sitä voidaan hieman lisätä sinne. Niin, jos sun auto savuttaa, kolisee kone tai vaihteistosta kuuluu epämääräisiä ääniä, niin silloin löytyy tai vaihdelaatikon GEARAP-hoitoaine sekä koneeseen tämä Motorab. Ei vaadi konerempaa, uskon ja todettu, että tämä homma toimii. Ehdottomasti tähän laatuun nimenomaan liittyy tämmöiset asiat, jotka ehkä heti muille avaudu, että meidän pitää olla tiettyyn aikaan tietyssä paikassa ja silloin ei tietysti missään kalustossa saa tulla ongelmia. Meidän pitää olla paikalla silloin, kun on sovittu. Meidän talven aikana, jos meille tulee yllätyksellisiä hälytysajoja, niin nyt me päästään heti täysillä liikenteeseen, ei tarvitse odotella, että moottori lämpiää. Luotetaan tähän motorappiin, että sen ominaisuudet takaavat meille tämän hyvän lähtökohdan. Ennen talvea olisikin hyvä lisätä motorappia moottoriin, koska se kestää yli talven siellä ja voitelee kylmäkäynnistystilanteessa heti. Nyt voit noutaa motorapin myös oma paikkakuntasi osaset myyjältä. Tai jos sellaista ei ole, tilaa suoraan ostos TV:stä.